Taiteilijoilla, jotka työskentelivät Pariisissa 1800-luvun lopulla, oli tapana matkustaa kesäisin meren äärelle, pois helteisestä suurkaupungista. Niin teki myös nuori Helen Scherfbeck tovereineen. Usein matkustettiin Ranskan Bretagneen, mutta heinäkuussa 1887 Scherfbeck lähti Pariisista kesäksi Englantiin, Cornwalliin. Atlantin rannikolla sijaitseva pieni St. Ivesin kaupunki kalastajaveneineen oli elämys. Täällä on tuhansia asioita maalattavaksi, kirjoitti Scherfbeck ystävälleen Maria Viikille ja päätti jäädä kaupunkiin vielä syksyksi ja talveksi. Keväällä valmistui suurikokoinen maalaus, yksi taiteilijan merkittävimmistä, Toipilas. Sairas lapsi oli ajantaiteessa usein toistuva aihe. Helen Scherfbeckin teos kertoo kuitenkin ennen muuta sairaudesta toipumisesta, elämänvoimien palautumisesta ja uudesta alusta. Ilosta, jota tuntee sairauden tai pitkän talven jälkeen, jolloin alkaa uskoa paranemiseen, kesän tuloon ja tulevaisuuteen. Helen Scherfbeck maalasi Toipilas-teokseen kenties myös omia henkilökohtaisia tuntojaan. Kun teos asetettiin näytteille kevään 1888 Pariisin salonkiin, sen nimenä oli Première Verdure, ensi viherrys. Maalaus sai Ranskassa kiitosta, mutta vastaanotto Suomessa oli ristiriitainen. Teknistä suoritusta kiitettiin, mutta pörrötukkainen lapsi oli arvostelijoiden mukaan kuvattu liiankin realistisesti. Maalausta pidettiin erittäin modernina. Suomen taideyhdistys päätti ostaa teoksen Ateneumin kokoelmiin vielä samana vuonna 1888. Valoisa ja toiveikas Toipilas on nykyisin yksi Ateneumin kokoelmien rakastetuimmista teoksista. Se oli tärkeä Scherfbeckille itselleenkin. Hän palasi myöhemmin uudestaan Toipilas-aiheeseen ja Cornwallin ajan tunnelmiin. 75-vuotiaana Scherfbeck teki aiheesta useita pieniä teoksia grafiikan tekniikoilla, puoli vuosisataa maalauksen valmistumisen jälkeen. En koskaan unohda vanhaa St. Ivesin kaupunkia. Rannikon kukkuloiden ruskeaksi kulottunutta ruohoa, valkoisia ja keltaisia taloja, sinistä merta.